Kun pallo pannaan vastustajan maaliin, on silloin alku suuren pistesaaliin. Tietää klubin kansan, kupin maali myös on, siispä nyt maali vielä vuoksi katsomon. Kun HJK on kentällä sen huomaa, ei lehtereillä ehdi ottaa juomaa. Herran rengin koko jengin lemmikkiilie, silloin tää joukkue kun pallon maalin vie. Liedan maalilla riittää työtä hyvin kun pelataan, potku jokainen tähtää täysi osumaan. Jos ei olisi onni niin...